Moi kaikki! Tällä kanavalla näytän erilaisia kampaustutoriaaleja. Ennen kuin aloitetaan, olisi tosi kiva, jos kävisit tilaa mun kanavan ja tykkäät tästä videosta. Kiitos! Tervetuloa ja toivottavasti tykkäät siitä, mitä näet. Moi! Tällä tutoriaalilla mä näytän, miten sä saat tehtyä itsellesi tällaiset pikkuletit. Pikkulettien tekeminen on ihan helppoa, kunhan sä opit, miten sä saat pidettyä hiusosiot tarpeeksi tiukalla. Ensimmäiseksi mä jaan hiusosiot pikkuletteja varten. Aluksi mä jaan suorakaiteen muotoisen osion mun pään sivulta, ja sit mä laitan loput hiuksista ponnarille kiinni niin, että ne ei oo mun tiellä. Sitten mä jaan tämän suorakaiteen muotoisen osion kolmeen yhtä suureen osaan. Jos sulla on haasteita saada tehtyä näitä jakauksia tarpeeksi siististi, niin kannattaa kokeilla kastella hiuksia, jolloin kaikista ohuimmatkin hiussuorutuvat pysyy paremmin hallussa. Sitten mä laitan nämä kaksi alempaa osiota ponnarilla kiinni ja aloitan letittää kaikista ylimmästä osiosta. Ja ennen kuin mä aloitan, niin mä kastelen sen osion ihan kokonaan läpimäräksi, jolloin se on helpompi letittää. Aloita ottamalla pieni hiusosio suikaleen etuosasta. Jaa osio kolmeen osaan. Ja sit ala letittämään hollantilaista lettiä tuomalla hiusosio sivulta alakautta keskelle. Ja kaikista tärkeintä pikkulettien teossa on se, että pidät tota osioa, jota sä sillä hetkellä liikutat, niin tosi tiukasti kahden sormen välissä. Sitten tuo hiusosio vasemmalta alakautta keskelle, oikealta alakautta keskelle, lisää hiuksia ja itse lisään letittäessä nimenomaan sen jälkeen, kun on jo siirtänyt hiusosion keskelle. Sillä tavalla mä saan sen lisättävänkin hiusosion varmasti suoraan ja tiukasti sinne letin sisään. Tuo taas hiusosio sivulta alakautta keskelle, lisää hiuksia ja kiinnitä huomio nimenomaan siihen, että sulla on koko ajan tiukka ote kahden sormen välissä siitä hiusosiosta, jota sä liikutat. Eli sun ei tarvii todellakaan pitää noita kaikkia hiusosioita supertiukalla koko sen letityksen ajan, vaan just toi keskimmäinen hiusosio voi roikkua jopa ihan löysänä sieltä letistä läpi, eikä se vaikuta lainkaan siihen letin tiukkuuteen. Oleellisinta on se, että se hiusosio, jota sä sillä hetkellä liikutat, niin on sulla tosi tiukalla. Se, miten noita hiusosioita lopulta pidetään tuolla, niin on aika yksilöllistä. Et mun kohdalla mä vaikka on tottunut pitämään oikealla kädellä peukalon ja etusormen välissä, ja sitten taas vasemmalla kädellä se ote on peukalo-keskisormiote. En osaa sanoa, mistä tää juontaa, mutta kannattaa itse testata, mikä on just sulle kaikista sopivin tapa. Jatka letittämistä tähän malliin, kunnes oot letittänyt koko auki olevan hiusosion tähän pikkulettiin. Ja tämän videon alta videon kuvauksesta löytyy vielä lisää vinkkejä, miten pystyt helpottaa sun letittämistä. Yritin myös listata semmosia ongelmia, joita mulla itselläni oli silloin, kun mä aloin harjoittele pikkulettien tekoa, ja miten mä sitten lopulta ratkaisin ne ongelmat. Eli jos tuntuu, että tarvit vähän lisävinkkejä, niin ei muuta kuin sieltä lukemaan. No, nyt on eka letti valmis, ja sit mä alkaisin tekemään seuraavaa lettiä. Ihan aluksi mä kastelen ton hiusosion hyvin vedellä, jotta se hius ei ole niin liukasta käsitellä. Ota pieni osio hiuksia, ja jaa se kolmeen osaan. Sit ala letittämään hollantilaista lettiä tuomalla hiusosio aina sivulta alakautta keskelle. Muutama osion jälkeen ala lisäämään hiuksia lettiin ja hiuksia lisätään molemmilta puolilta. Taas kiinnitä erityishuomio siihen, että se hiusosio, jota sä liikutat, on mahdollisimman tiukalla sun sormien välissä.
Ja tosiaan alkuun, mitä pienempiä hiusosioita sä joudut käsittelemään, niin sen haastavampaa sen osion tiukalla pitäminen on. Eli kannattaa aloittaa alkuun vaikka hieman isommilla osioilla, jotta sä saat sen letin alun tehtyä. Eikä harjoitteluinto lopahda just siihen letin kaikista vaikeimpaan kohtaan. Ja kolmiosaisia lettiä tehdessä mä suosittelen siirtämään ensin aina sen hiusosion sinne keskelle ja sit vasta lisäämään hiuksia, jotta se lisäys tulee tehtyä myös mahdollisimman tiukasti. Jatka taas letittämistä, kunnes oot saanut koko auki olevan osion letitettyä tähän samaan pikkulettiin. No sit mä alan tekemään kolmatta ja viimeistä lettiä. Aloita taas kastelemalla hiusosio. Ota sitten pieni osio hiuksia, jaa se kolmeen osaan ja ala letittää samalla tavalla kuin kaksi aikaisempaakin lettiä. Letittämisjärjestyksestäkin multa on kysytty, että mitkä letit mä teen aina ensin. Ja yleensä mä aloitan tuolta ylhäältä, jos mä teen tähän sivulle. Ja se johtuu ihan siitä, että mun letitysasennossa noi rystyset osuu tosi usein tonne letin alapuolelle, jolloin jos mä aloittaisin toisinpäin tekee, niin mä letittäessä tökkisin koko ajan niitä valmiita lettejä. Ja luonnollisesti silloin se letin pinta vähän kärsii. Ja tältä ne valmiit letit sitten näyttää. Kiitos, että katsoit tämän videon. Toivottavasti nähdään vielä uudelleen.